No niin, hei kaikille ja tervetuloa taas striimin pariin, uuden vuoden striimi. Ja ennen kuin oikeastaan mitään ihmeempää tehdään tässä, niin säädetään vähän kameraa paremmin. Eli mut pyydettiin Wottin modien asennusta. Mä voin sen nyt näyttää striimin alkuja, mitä mä itse suosittelen. Eli Google on kaveri. Et sitä haluttu modpacki otetaan vaikkapa tommonen. Jasenkraseni modpacki näyttää siis session statsit. Tärkeää modien lataamisessa on katsoa se, että mistä sä lataat niitä, koska näissä aivan varmasti tulee olemaan viruksia, jos menet esimerkiksi cheat modsiin. Kuulostaa erittäin lupaavalta. Kannattaa yleensä katsoa, että se on World of Tanksin foorumeilta suoraan. Mennään tänne. Ladataan. Täältä löytyy paljon eri versioita tästä, mutta mä voin ottaa tuosta base-version. Mistä se vaan tulemaan? Joo, sinne vaan. Noi, se on ladattu. Mulla ei näköjään WinRaria asennettu vielä. Joo, sieltä tulee tämmönen. Pistetään tummalle taustalle. Ja sen jälkeen mennään pelin asennuskansioon. Noin, tää pitäisi olla aika selkeää. Suoraan heitetään vaan kansio tänne. Korvaa. Noin, asennus on tehty. Ihmeellisempää manuaalisessa asennuksessa ei ole. Mä suosittelen itse käyttää Aslinin modpackia tässäkin, mut joo. Jos jotain XVM haluaa asentaa, suosittelen Aslinin kautta. Sieltä saa kaikista helpoiten esiin valitut säädöt ja nämä. XVM:n aktivointi. Mennään modxvm.comiin. Kannattaa valita englantien lepu, sitten Venäjä. Ne on venäläisiä kavereja, jotka tätä säätää. Tämä pyytää kirjautumaan World of Tanksin tunnuksilla sisään. Teet sen. Sen jälkeen settings. Aktivoi palvelut. Päivitä statsit. Haluatko Wargaming ratingia? F vai mitä haluat näkymään? Mä tykkään itse V8 käyttää. Asline. Sivut. Eli mennään asline.comiin. Sieltä World of Tanks modpacki ylimpänä. Ja päästään tänne. Suorat linkit, latauslinkit. Ei ole mitään ihmeellistä. Mennään tuolta noin. Mulla on ladattuna ja itse asiassa päivitettykin eilen. Mä voin näyttää, millainen tämäkin on. Kyllä. Hetken miettii. Englantia mä itse käytän, mutta on suomikin jossain täällä. Ok. Odotellaan taas hetki, kerätään tietoja. Mietiskellään. Valitse Show Preview Window, koska silloin sä näet, mitä sä oikeasti lähdet asentamaan. Kyllä. Seuraava. Päivityksiä. Tää yleensä osaa etsiä itse sen asennuskansion, mutta jos jostain syystä ei osaa, niin sitten vaan etsit sen. Ja nextiä. Noin. Image Preview näyttää, että mitä siellä on. Over Target Marketit. Markkeri XVM-tiimiltä. Täällä on myös paljon erilaisia. Kuka tykkää, mistä tykkää. Mä tykkään ihan XVM-tiimistä, koska ne on aika puhtaat, niin sanotusti. Paneeleita on erinäköisiä. Saako tätä suurennettua? Saa. Näyttää tältä nämä. Täällä on paljon vaihtoehtoja. Jokaiselle on vähän omaan
paneeli. UPI-paneelit, joo. Aslainilla on sitten paljon erilaista. Siis aivan järkyttävä määrä, jos haluaa. Täältä löytyy paljon lisää asetuksia. Minimappi, rinkulat, valkoisena purpura kuin mikä turkoosi. Arty-tähtäimen linjoja, tähtäyslinjoja, kaikkea. Ikonien koko saa muutettua. Hitlogki. Olette varmasti sitä riimissä nähnytkin jo. Saa valittua värisokeeksikin. Kannattaa sitä tätä kautta, jos menee asentamaan ja tarvii värisokeen tilaa. Ratingit 10 väriä. Jos on jotain värisokeutta, niin näistä yleensä löytyy se järkevä vaihtoehto. Pitäisikö laittaa itsekin tohon noin? No joo, antaa noin olla. Pistä noin Wotlabin värit. Ikoneita löytyy kuudennelle aistille valittuna. Kyllä, tää kertoo kaiken. Tää löytyy kaikkea kivaa. Ja ääniäkin itse asiassa löytyy. Bido, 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 bido. Jep. I see. Try to zigzag as much as you can. On suojaus on kyllä hoidettu. Kiitos kun ilmoitit näin nauhoituksen aikana. Bido, pidetään toi. Bido. Ja pysäytä, please. Täällä on lisää asetuksia, mitä saa. Toi voisi olla ihan hyvä itse asiassa. No joo, toikin voidaan. Ei sitä tarvi. Equippa autoreturni. Täältä löytyy. Eli laittaa just kiikarit, kamonetit, suuren korjaussarja automaattisesti aina tankkeihin, missä sitä on käytetty. Vaan muistaa käyttää se. Miehistö, automaattinen palautus. Todella ketevä, jos heittelee premitankkien ja normitankin välillä. Täältä näkyy nämä kullat ja kaikki muut. Kellon tyylistä lähtien pari riviä on kiva. Ja näin edespäin. Sitten ei mitään muuta kuin seuraava. Ja nämä on vakioasetukset. Seuraava. Asenna. Tämän takia mä suosin Aslainia, koska täältä löytyy kaikki asetukset ja Aslainin modpack päivitetään yleensä heti, kun tulee XVM:ään mitään muutoksia. Ja valmis. Siinä oli modpackia asentamisesta. Seuraavaksi me aloitetaan kuule Botin kanssa.